Tässä tampuurivideossa käydään läpi huoltotehtävien kuittaus. Huoltotehtävien kuittaaminen aloitetaan menemällä huoltovälilehdelle ja sieltä valitsemalla huoltotyölistat toiminto. Toiminnon avauduttua valitaan oikea kohde kohderekisteristä. Huoltovälilehden työlistassa aukeaa avaushetken työt. Jos työlistassa ei ole töitä, vaihtoehtoina on, että kaikki tehtävät on jo kuitattu, kyseiselle viikolle tai päivälle ei ole edes myöhässä olevia tehtäviä, tai kohteen huoltokalenteria ei ole otettu vielä käyttöön, eli ei ole ensimmäistäkään kuittausta tehty. Yksi vaihtoehto on, että kuitattavat kuluvan kuukauden tehtävät ovat näkyvissä vain alkukuukaudesta, minkä jälkeen järjestelmä olettaa, ettei huoltokirjaa oteta käyttöön vielä tämän kuun aikana. Tämän näkee huoltokalenterista. Tehtävien kuittaaminen aloitetaan painamalla rasti tehtävien edessä oleviin valintaruutuihin. Kun kaikki kuitattavat kohteet on valittu, painetaan kuittaa kautta poista painiketta, joka avaa kuittaustoiminnon. Ponnahdusikkunassa voidaan vielä vaihtaa toimenpiteen päivämäärää, työn suorittaja sekä kirjoittaa huomautus, jos kuitattavassa kohteessa on jotain vikaa. Ponnahdusikkunan alalaidassa on kuittaa painike. Painamalla painiketta tehtävät kuittaantuvat tehdyiksi, minkä jälkeen voidaan poistua ponnahdusikkunasta painamalla sulje-painiketta. Kaikista kuitatuista tehtävistä tulee historiatiedot näkyviin kohteen huoltokalenteriin.